opetussuunnitelma on uudistumassa ja minkäs takia? Mikä on se tarve tälle uudistukselle tässä vaiheessa? No oikeastaan se uudistus ei tule suoraan sieltä koulun sisältä tai siitä, että opetussuunnitelmat olisi tällä hetkellä jotenkin huonoja. Päinvastoin kaikkien arviointien mukaan näyttää siltä, että ollaan aika tyytyväisiä tilanteeseen. Mutta maailma koulun ympärillä muuttuu niin valtavaa vauhtia ja lapset jollakin tavalla kantaa sen muutoksen mukanaan kouluun. He tuovat ne haasteet omassa ajattelussaan, omassa toiminnassaan kouluun. Ja yksinkertaisesti on niin, että meidänkin täytyy ajatella asiat uudelleen. Ja koska opetussuunnitelman perusteet on tarkoitettu tukemaan koulujen työtä, niin on tärkeää lähteä uudistamaan niitä, jotta ne antaisi mahdollisimman hyvän pohjan sitten koulutyön uudistamiselle. Mitä ne maailman ja yhteiskunnan muutokset sitten on, mitkä tässä heijastuu tähän perusteisiin ja tähän tarpeeseen? No, oikeastaan aika paljonkin semmoisia muutoksia, jotka on tärkeää huomata. Tietysti jo itsessään se, että niitä muutoksia on paljon ja muutos on tällä hetkellä todella nopeata. Me elämme entistä semmoisessa globaalimmassa maailmassa niin, että me ihan tavallisinakin ihmisinä tiedämme, mitä maailman eri kolkissa tapahtuu. Kaukanakin tapahtuvat asiat vaikuttaa meihin. Monet ilmiöt meidän elämässä on maailmanlaajuisia ja sen tyyppiset muutokset vaikuttaa meihin, mutta ehkä semmoinen, mikä hyvin voimakkaasti tuo muutostarpeita koulutyöhön, on se tiedon määrässä ja tiedon laadussa tapahtuva muutos, johon tietysti myös teknologia vaikuttaa. Teknologia tekee mahdolliseksi sen, että me saamme tietoa hyvin nopeasti, me saamme tietoa valtavat määrät ja teknologia meidän puolesta varastoi sitä tietoa, käsittelee sitä tietoa, antaa meille uudenlaisia mahdollisuuksia hakea tietoa ja itsekin tuottaa tietoa ja olla yhteydessä toinen toisiimme. Ja se sama koskee meidän lapsia ja nuoria ehkä vielä suuremmassa määrin. Ja silloin koulussa joudutaan pohtimaan tosi tarkkaan, mikä on se olennainen asia, jota koulussa on tärkeää oppia. Onko se suuri määrä tietoa vai onko se jotakin muuta, sellaisia taitoja, joita tarvitaan elämässä.